Mikä on se ainoa ja tärkein syy, miksi sä et millään opi englantia? Siihen on hyvin yksinkertainen, mutta tuskallinen syy. Ja sanotaan vielä, että tämä ei koske siis sellaisia ihmisiä, joilla on joku oppimisvaikeus, niin kuin vaikka lukihäiriö tai keskittymisvaikeus. Eli se syy, miksi luultavasti et opi englantia tai muita vieraita kieliä, on yksinkertaisesti laiskuus. Don't shoot the messenger. Mutta se vaan on niin, että vieraiden kielten opiskelu on taitolaji, eli niitä pitää itse harjoitella ja vähän niin kuin kasvattaa sitä lihasta. Tarvitaan istumalihaksia, eli kärsivällisyyttä. Ja kukaan opettaja ei ole niin hyvä, että voisi jotenkin vaan sun päähän asentaa jonkun mikrosirun ja sit sä vaan osaat sitä kieltä. Ihan vaan, että sä istut jossain tunnilla kuuntelemassa. Eli sitä pitää itse harjoitella. No mitä tällä asialle voisitte tehdä? No ensin sun täytyy kaivaa itsestäsi tarpeeksi motivaatiota opiskella sitä kieltä, että se konkretisoituu teoiksi ja sä alat tehdä niitä ehkä pitkäveteisiäkin läksytehtäviä tai mitä nyt onkaan. Ja sitten kun sä alat nähdä tuloksia, niin se kannustaa ja motivoi sitten jatkamaan eteenpäin, eli siitä tulee semmoinen positiivinen noidankehä.